Morjens, tosiaan Seiskapakki täällä ja tänään aloitetaan Kärpät kausitila NHL 25 pelissä. No niin, ja nyt mennään peliin sitten tästä. Aloituksessa Josh Melnick vastaan Johan Sundström. Melnick voittaa aloituksen. Alasiurulla. Sport lähtee hyökkäämään Karjalainen. Stolberg syöttää sinne Sundströmille. Sportti hyökkää. Jalmarsson. Berglund pelaa hyvin, nyt päästään hyökkäämään. Ei tee. Tässä on kaikki 3 pelaajaa, ketkä Kärpistä on saanut potku. Vielä kun Jandus tulisi kentälle. Alasiurua. Nyt tulee Melnick hyvin alueelle. Ei. Melnikillä on kyllä pitkä vaihto nyt. No siinähän se Jandus on, ei helle. Alasiurua. Melnick. Alasiurua. Jandus. Huhtamaa sekoilee siellä nyt ihan huolella ja saadaan paineella aloitus hyökkäyspää. Tardif aloittaa. Yliniemen ja Tardifin paikat oli tossa kyllä vähän väärinpäin, mutta Atte pelaa hyvin. Nyt lähtee Atte hyökkäämään. Hei! Täys farssi on tuomarista kyllä nyt tänään. Tardif, nyt on Yliniemellä paikka. Sisu Yliniemi. Kärpät johtaa 1-0. No niin, äsken tuli hyvä maali. Nyt lähdetään Gardnerin ketjulla tähän maalin jälkeiseen vaihtoon. Sportille ei vielä ainuttakaan laukausta. Tähän erään nyt se taitaa tulla. Karhunen on hyvin siellä. Mies paikallaan maalilla. Kolmosketjussa on kyllä aika kovia äijä Kärpillä. Ui, Peltonen puolustaa hyvin. Kaartinen. Uso. Nyt on Pieniniemellä paikka. Ei. Peltonen. Peltonen lähtee nostaa. Nyt Mr. USA jäi siihen kyllä vellamaan sillä tavalla ja katkaisee mailla. Austin Rysov on aivan hukassa täällä kentällä. Peltonen. Peltoselle nyt jää hyvän vaihon päätteeksi. Alivoimalla Hermonen ja Melnick. Puolustuksessa on kyllä Kämmi Koivisto laitettu sinne Aavelle. Koivisto vetää hyvän purun sinne. Mitä tekee Huhtama? Siellä Sportilla painaa ylivoimalla hyllytetyt Karjalainen ja Rantakari. Koivisto. Ei, Koivisto kämmää aivan totaalisesti. Jandus. Jandus on ihan NHL-taso. Sundström. Herman. Lähteekö vettää pikku Giga? Pikku Sviguli alivoimalla, mutta ei.
Koivisto pelaa ensi kauan joukkueelle. Sportille pelaa Koivisto. Hermonen on ihan puhki. Nyt on Matsoni. Sportilla paikkaa. Vielä loppuerää. Siinä on paikkaa. Holmström tekee. Karhunen ei mahdu. Holmströmin ensimmäinen maali tällä kaudella ensimmäisen pelin. 1-1 tilanteessa mennään toiseen erään. Ellei vielä Alasiurua. Hyvän laukauksen saa, mutta Sportin maalivahti tämän torjuu. Ja toiseen erään lähdetään 1-1 tilanteessa. Sportilla 1 laukaus enemmän. Erän puolessa välissä Sportilla ei ollut vielä yhtäkään laukausta, että aika hyvä erän toisen puoliskon veti Sport. Stolberg pääsee keskeltä kyllä aika vapaasti nyt laukomaan. Berglund hyvin tulee laidasta. Nyt on ollut ykkösketjulla pitkä vaihto alla, mutta Melnik jaksaa. Berglundi ei. Koittaa jäitä pitkin laukausta. Sport tulee keskialueen yli, tai ei pääse sen pidemmälle. Anttila. Ei lyö mörkö sisään nyt. Yliniemi hyvin karvaa. Tardif. Pistää kulmaan, koittaa sitten Anttilalle ottamaan. Jandus. Yliniemi. Tekee melkein illan toisen. Tai ihan. Anttila lauko. Tardif ohjaa. Kropalla. Nyt on 3-1 omi. Stolberg. Jandus puolustaa. Nyt lähtee Jandus nostamaan. Tulee yksin läpi. Jandus ja tolppa tyhjästä maalista. Peltonen laukoo ja vasen ylänurkka helähtää Peltosen uran ensimmäinen liigamaali. Siinä oli hieno ensimmäinen maali Peltoselta. Rusov pistää sieltä aika kivan passi. Peltonen lähtee heti innostuneena, mutta nyt ei ihan kyllä pääse. Peltonen tekee melkein toisen heti. Rusov. Hyvä laukaus. Gardiner saa kiekon. Peltonen. Kärpillä ei ole nyt mikään kiire. Halutaan pitää kiekkoa vaan hyökkäysalueella nyt. Sieltä on tullut vaihosta Antti Roiko. Nyt on tuoreella jalalla liikkeellä. Pääsee vedolle. Hyvä veto. Sportin maalivahti kyljellään, mutta Rusov ei tähän pääse. Viimeiset 5 sekuntia. Ja Koivisto vaan purkaa. Hyvä toinen erä ja nyt mennään kolmanteen erään. Kolmas erä alkaa tästä. Se oli hyvä toinen erä Kärpiltä tuon melkein katastrofaalisen ensimmäisen erän lopun jälkeen. Alasiuraa tulee sieltä itseluottamusta puhkuen. Melnik. Melnik siinä kämmää totaalisesti, mutta saa kiekon pois hyvin. Että Sport ei päässyt vastahyökkäykseen toisin kuin nyt pääsee Sundström. Stolberg lauko. Tänään on jäänyt kyllä laukauksia aika paljon blokkeihin. Ei ole ollut kovin tarkkoja vetoja. Alasiura on kyllä ollut liukkaalla jalan liikkeellä. Löytää Turusen. Millä on 8 laukausta enemmän kuin Sportilla tänään, kun Anttila lähtee päätyyn, taklaa Sportin pelaajan sinne kyllä ihan paskaksi ja Yliniemi tekee. Sisu Yliniemen toinen maali tänään. Yliniemi on ollut aivan liekeissä. Tardif antaa sinne hyvän paineen ja saa kiekon Kärpille. Joo. Siinä ei ollut rikettä tuomarin mielestä sitten. No. Tämä puolustaa hyvin. Vaihosta tulee Virta. Pääsee ohi puolustajasta. Ei saa syöttöä perille, mutta nyt kiekko on Gardinerilla. Virta tekee! Patrik Virta löydetään keskeltä.
Ja Kärppien uusi hankinta Saksasta tekee maalin ensimmäisessä pelissä. Kolmoskenttä oli juuri tulossa jäälle ja sieltä Virta teki jo maali hienosta Gardinerin syötöstä. Gardiner Viralle. Uudestaan. Ei tämän blokkaa. Virta vedetään, kampataan sinne päätyyn, mutta siitä ei tule jäähy. No niistä sitten tuli. Nyt päästään kyllä vielä pelin loppuun aikamoiseen testiin. 5-3 vastaan ylivoima Vaasalle. Kovaresikko on laitettu tänne alivoimalle. Pieniniemi ei näköjään päässytkään Pohjois-Amerikkaan, kun on otettu takaa sitten. Pieniniemi. Sinne pääsee Mihal Kovarsik, yksin maalivahtia vastaan. Kiekko ei mene maaliin, Miro Karjalainen puolustaa tilanteen hyvin. Kärppien alivoimapuolustajat on kyllä aivan kauheaa katsottavaa. Siellä on laitettu viivaa Jandus ja Koivisto. Nuo pitää kyllä saada tästä pois ja Pokka ja Masin oikeat hankinnat pitäisi saada tähän tilalle. Melnik. Nyt on mylly päällä. Russo. Pieniniemi. Peltonen ei saa laukausta. Peltonen laukoo, ei mene. Hietanen. Viimeinen minuutti ottelusta on käynnissä. Teemu Turunen. Tänään on ollut näkymätön. Ei pääse vieläkään edes laukaisulle. Sport. Tardif lähtee vielä polkemaan. Pääseekö ohi Karjalaista? Ei aivan. Anttilalta hyvä veto. Yliniemi. Koivisto. Huhtama. Tämä ottelu päättyy Kärppien 4-1 voittoon. Hyvä ensiesiintyminen Kärpiltä liigassa. 14 vetoa enemmän kuin Sportilla. Hyökkäysalueen aika taklaukset meille. Seuraavaksi on Jukurit-ottelu Kärpillä. Tämä me simuloidaan ja sitten seuraavaan peliin mennään pelaamaan. Ja nyt eka erä 0-0. Kärpin laukauksia enemmän. Toiseen erään löikö Mörkö sisään? No, Mörkö löi. Kärpät johtaa 0-1 ja toiseen erään lisätään johtoa yhdellä maalilla ja 0-2 voitto. Ässiä vastaan on peli nytten, mutta tässä on nytten noita Satakunnan joukkueita vastaan pelin, joten kyllä me ehkä pelataan tämä S-peli ja simuloidaan lukkoottelu. Kärpillä on nyt lähtenyt sarja liikkeelle 2 voitolla, joten hyvin on alkanut Kärpillä tämä sarja. Ässien en kattonut millä lailla oli alkanut, mutta aloitusvoitto. Turunen on ollut näkymätön. Nyt pitäisi nousta Turusellakin ottamaan roolia. Turunen laittaa sinne viivaan Koivisto. Berglund. Alasiuraa kääntää rystyllä maalille, mutta se ei löydä ketään kärppäpelaajaa. Ensi kauden kärppä Erholz ajetaan sinne aivan pystyyn Miika Koiviston toimesta. Koivisto lähtee hyökkäämään. Koivisto tulee päätyyn Melnikille. Sieltä Melnikiltä hyvä toimitus maalille, mutta reboundille ei pääse. Kuserik ajaa itsensä kulmaan, ei sieltä pääse enää mihinkään. Berglund. Koitin saada tuosta Melnikin läpi, mutta syöttö meni kyllä todella huonosti. Sieltä Kärpät ottaa tyhmän jäähy aloituksen jälkeen. En tiedä miksi piti Alasiuralla mennä tökkimään siinä heti. Sieltä maila jalkoihin ja
Ässien pelaaja sitten ottaa siitä sukelluksen, mutta niin se pitää tehdä, jos mainitsemat tulee. Pääkorosta. Tardif tästä. Aloitusvoitto Ässille. Knihti. Tiivolalle. Viime kauden Kärppä. Ässät kävi pelaamassa tammikuussa Raksilassa ja Tiivola teki maalin, niin tuuletti Kärppä fanikatsoman kohti, niin se ei ollut kyllä kovin hyvä. Tardif. Ohtamaa tulee alivoimalla. Rusov. Yksin maalivahtia vastaan ei tee. Tiivola saa kiekon. Dylan Fabre. Tiivola. Peltonen sinne Rusoville. Rusov on tullut alivoimalla kyllä hyvin nyt. Pääsee vedolle, mutta Viljanen blokkaa. Pieniniemi. Hermonen tulee vaihosta. Pieniniemi ei pääse. Nyt on kahdella yhtä vastaan Ässillä. Palola. Proffa Järvinen syöttää viivaan, Kuserik Palolalla hyvä paikka, mutta Berglund on erikoistunut nyt blokkaamiseen. Hermonen tulee sieltä keskeltä. Jäähyltä Alasiurua sieltä saa vedon, mutta ei mene. Rami Määttä, joka siirtyi Oulusta Ässiin, kun ei ollut rahaa niin pelata tuolla jääkiekkoa, niin sitten laittoi Ässille viestiä, että olisiko mahdollista päästä pelaamaan. Gardiner, Yliniemi. Jandus saa kiekon kulmassa. Jandus, joka on oikeasti saanut kyllä jo potkut. Kiekko Melnikille, joka on myös saanut potkut. Rubin on siellä aivan lumeessa. Joku kärppäpelaaja kävi jarruttamassa päällä. Tardifilla aloitus Ässien kultakypärää vastaan. Tardif voittaa, mutta se menee pois alueelta. Tammela, kultakypärä vastaan Ohtamaa. Kultakypärä löytää tilan vedolle. Mutta sieltä torjuu. Karhunen löytää sen torjun. Melnik. Alasiuro. Viktor Berglund saa kiekon päädystä. Ja Berglund koomailee. Niin kuin oikeassa elämässäkin Berglund on ollut aivan kauheaa katsottavaa ennen kuin Kärpistä lähti. Nyt pelaa itseensä aivan miinaan tuonne ja sieltä Jami Virtanen tekee sitten Ässien johtomaalin. Aikamoinen pukukoppimaali ja se kyllä siitä tulee kyllä ykkössyöttö Viktor Berglundille. Ei ole todellista. Berglund kämmää jo toista. Rami Määttä lähtee nostamaan. Ehrholtz, molemmat vanhoja kärppäpelaajia. Koivisto. Oi, Alasiuro meni tullut. Määttä. Kuserik. Palola. Tulee hyökkäysalueelle. Berglund vetää siihen kunnon kyyristymisen ja paikalleen. Ja Berglund on ollut aivan hirveä tässä pelissä. Jan Mikael Järvinen, mutta Atte Ohtamaa on tässä hyvin mukana. Järvinen tulee kyllä vielä vaarallisesti. Sitä ei kaksi kärppäpuolustajaa saa kunnolla pysäytettyä. Alasiura. Tulee jalkakynällä. Hämeenaholta. Kiekko pois, mutta siinä lähtee Arttu Alasiuraa vaihtoon. Tästä kiekko katsomaan Ohtamaan kautta ja aloitus Kärppien päähän. Siinä Karhunen vastaan Rubin vertailua. Karhunen on voittanut 2 ottelua tällä kaudella. Tuolla Rubinilla 1 jatkoaika häviö. Vai oliko häviö? Anttila taklaa. Juhola, nyt olisi Ässillä 2-1.
Anttila pääsee nostamaan hyökkäysolle. Nyt on 2-1. Anttila laukoo itse. Niklas Rubin torjuu. Hämeenaho Anttila käy siellä antamassa vähän mailaa. Tammela on ollut kyllä ehkä se erottuvin pelaaja Ässistä tässä ottelussa. Ja kultakypärä onkin, vaikka yksi peli vasta pelattu liigaa. Gardiner. En tiennyt, että se tulee Rusoville. Luulin, että tulisi Virralle. En ollut aivan valmiina. Virta koittaa sinne Gardineria löytää, mutta ei mene kiekko perille. Berglund. Berglundilla on paikka! Viktor Berglund, joka on ollut aivan kauheaa katsottavaa tässä pelissä, tekee tasoitusmaalin. Palola koittaa päästä alueelle. Ei pääse. Michal Kovarsik riistää loistavasti. Hermonen ei saa laukausta. Berglund koittaa vetoa, ei mene. Se jää blokkiin keskelle. Erholz. Koiviston jalkojen välistä tämä veto ja Karhusella vaikea nähdä, mutta tämän Karhunen torjuu. 5 sekuntia jäljellä. Toista erää. Hermonen. Kovarsik! Joku sekunti jäljellä. Michal Kovarsik vetää Kärpät johtoon. Michal Kovarsik. Kolmanteen erään lähdetään Kärppien 2-1 johdosta. Kovarsik teki maalin aivan erään lopulla. Turunen. Melnik hyvällä jalalla. Harhauttaa puolustajan. Koivisto on yksin, mutta logoon. Logo Koivisto on täällä nyt. Ässät on 15 sarjataulukossa ja Kärpät on 5 2 voitolla. Melnik keskelle. Melnik koittaa löytää syötön. Alasiura löytää. Alasiura hyvin hallitsee kiekkoa. Tulee keskeltä. Koittaa laukausta. Koivisto taklaa Palolan sinne ja Palola jää keräilemään sinne. Kerää rojus. Koivisto paskoo housuun. Jos Melnik tekee kulmalta ja Kärpät 3-1. Ässien puolustus on aivan hirveä ollut tässä nytten. Tardif voittaa aloituksen. Koivisto. Tardif, hyvä laukaus, mutta sitäkin parempi torjunta. Anttila, millä käsillä? Sisuylinen laukaus blokata. Anttila, mitä tekee Anttila? Jäätyy. Tiivola vedetään sinne aivan niin kuin kuuluukin vettää Tiivola. Koivisto. Rusov. Virta. Rusov kiertää. Tiivola. Atte Ohtamaa koittaa vetää Tiivola, mutta ei aivan osu. Siinä katkoo vaarallisen näköisesti Ässäpel. Ja siitä jäähy Ohtamaalle. Ohtamaalle estämisjäähy tästä tilanteesta. Dylan Fabrelta ensin loistava katko, sitten Ohtamaa antaa vähän selkää Fabrelle ja Fabre aivan vetää kuolevat joutsenet siihen. Ja ollaan voitettu aloituksia kyllä, veikkaisin, että ihan hyvällä prosentilla tässä pelissä. Alasiura on laitettu alivoimalle, vaikka nyt jo aivan mustalla. Jandus Erholz yksin maalivahtia vastaan. Karhunen nollaa. Gardiner. Hänen laukaus tiedetään varmasti Ässienkin leirissä. Nyt sitä ei pääse käyttämään.
Jandus pujottelee. Siinä olisi voinut olla hänelle hyvä laji, nimittäin jääkiekon taito, ja hän ei kyllä osaa. Janne Peltonen tulee alueelle hyvin. Josh Melnik laukoo. Tämä blokkiin. Peltosella tyhjä maali. Janne Peltonen tekee. Peltosen toinen maali tällä kaudella. Sporttia vastaan 1 maali. Tästä pääsee vetämään tyhjiin. Ben Tadiv aloituksessa. Knihtiä vastaan Tadiv voittaa. Khrushchev. Berglund. Berglund löytää keskeltä. Tardif. Atte pääsee boksista. Atte painaa päätyä. Antaa niittiä Viljaselle. Turunen. Turuselta lähtee varmaan 150 kilometriä tunnissa tuo lämäri. Ranskalainen luotijuna Dylan Fabre tulee. Lähtee omiin, kun peliä on jäljellä minuuttia, 3 maalia häviää. On sekin jonkunlainen taktiikka. Berglund. Täysi paine. Koivisto. Rangaistus Ässille tästä onneksi. Siinä olisi päässyt kyllä Ässä-pelaaja aika hyvään paikkaan, kun kämmäilin tuolla hyökkäysalueella. Täysi paine päällä, ylivoima. Gardiner voittaa aloituksen. Tardif. Nyt menetettiin tyhmästi, mutta Virta ei saa kiekkoa. Virta. Gardiner. Mitä tekee? Yliniemi pääsee hyvin, ei tee. Anttila. Virta. Gardiner. On paikkaa, mutta ei. Niklas Rubin. On mies paikallaan maalilla. Khrushchev. Berglund. Anttila pääsee lämmäämään. Kärpät menettää, mutta tästä hieno 4-1 voitto Oulun Kärpille. Oikein paljon kiitoksia ensimmäisen videon katselusta. Lisää tulee sitten luultavasti ensi viikolla ja olen saanut paljon inspiraatiota tähän kanavaan Axelsson HD:lta, jonka videoita olen katsonut paljon ja mietin, että voisin tehdä Kärpillä tämmöisen samantyyppisen. Kiitos paljon katselusta jokaiselle ja nähdään ensi viikolla. Moikka!